Meillä tulee semmoinen 300 miinus plus jotakin YTS-hakun kautta, mutta YTS-haku tänä päivänä on vain se toinen niistä hakuväylistä. Eli mennään yhä enemmän jatkuvaa haun suuntaan ja meillä YTS-haku tuottaa pikkusen alle puolet siitä koko opiskelijamäärästä, mitä me opiskelijaperustutkinnon kanssa. Kuinka paljon täällä opiskelee tällä hetkellä ja kuinka usealta eri linjalta? YSAOlla on tällä hetkellä, vähän riippuu sitä mallista, mutta näitä perustutkintoon tähtääviä opiskelijoita on vähän yli 1000. Ja sitten kun lasketaan siihen kaikki aikuiset päälle ja muutetaan ne vuosiopiskelijoissa, niin meillä on semmoinen 1800 opiskelijaa tällä hetkellä. Kuinka useasta eri kunnasta heitä on? Yli 100. Eli ympäri Suomea ja hevosala on tosiaan se, missä on kaikkein sitten useimmista paikoista opiskelijoita. Mikä on suosituin linja? Suosittuja aloja on oikeastaan useita, että jos lasketaan kappalemääräisesti hakijoita, niin tänä vuonna esimerkiksi sähköala nousi hyvin, logistiikka, maatalousala, hevosala ja sitten yksittäisenä alana niin metalliala on kaikkein suosituin. Vaikka meillä on totta kai, niin kun tehdään budjettia aina vuosittain, niin määritellään sitten ne alojen kiintiöt, että kuinka paljon millekin alalle niitä paikkoja tai resursseja annetaan, mutta kyllä me on niistä joustettu ja hevosala on ainakin viime vuosina niin mennyt yli niistä rajoista. Eli ala on kiinnostanut ja hakijoita on riittänyt. Onko paikkoja yleensä tarjolla kuinka paljon? No oikeastaan mennään enää ennen, että paikkoja niin kuin lasketaan, että tämä aloituspaikka, luku tarvitaan opintopolkua varten, meidän täytyy laittaa joku arvo sinne. Mutta käytännössä se on täysin meidän päätettävissä. Koko se opiskelijamäärä kiintiö, mikä meillä on käytettävissä, on meidän valintojen mukaan täytetään. Ja siihen vaikuttaa alan työllisyystilanne, onko työpaikkoja. Sitten totta kai vaikuttaa se, että onko oppimisympäristöt, mahdollistaako ne kuinka paljon opiskelijoita, varsinkin jossakin logistiikassa ja muussa kalustossa ne muut asettaa tiettyjä rajoitteita. Jos ajatellaan hevosalaa, niin tämä on todella iso alue. Täällä on paljon hyviä oppimispaikkoja ja paljon tehdään työelämäkäsen yhteistyötä. Et käytännössä jos ala kiinnostaa ja on luontaiset ominaisuudet pärjätä alalla, niin kyllä meille pääsee opiskelemaan. Ei välttämättä aina ihan heti, mutta pyritään järjestämään kyllä se paikka sitten mahdollisimman nopeasti. Mitä sä oot tullut tänne opiskelemaan? Mä opiskelen ratsastusohjaajaksi. Mistä sä oot tullut tänne? Mä oon Kuopiosta. Mä oon käynyt ennen tätä lukion siellä ja sen jälkeen tullut tänne sitten opiskelemaan ratsastusohjaajaksi. Kuinka kauan sulla on kestänyt opiskelut? Nyt on tulee tässä keväällä 2 vuotta täyteen. No, minkälaista täällä on ollut opiskelu? Tosi kiva. On ollut mukava ja on mukavat hevoset ja päässyt treenaamaan. Asutko Kuopiossa vai täällä? Mä asun täällä Kiuruvedellä. Mites ne asumiset on järjestetty? Mulla on itselläni asunto ihan vuokra-asunnossa tuossa kylällä. Että mulla on itselläni koira täällä mukana, niin sen takia asun täällä omassa asunnossa eikä siellä asuntolla. No, Kiuruveden kaupunki laittoi uudessa strategiassa hyvin tärkeän osan tämän Himmunniemen oppilaitoksen. Onko siihen reagoitu? Oikeastaan me on Kiuruveden kanssa tehty yhteistyö tosi pitkään ja yhteistyö on todella tiivistä. Ja kaupunginjohtajan kanssa harviikko soitellaan erinäköisistä asioista. Tietysti tällä hetkellä se iso yhteistyön muoto on tuo Eläinsaarella. Me ollaan molemmat sekä minä että Jarmo sen hallituksessa ja sen tiimolta tehdään töitä. Maakuntauudistusasiat kiinnostaa tietysti palvelutuotannot niissä asioissa. Ja kyllä Kiuruveden kaupunki on meille tosi tärkeä kumppani myöskin markkinoinnissa, että he on hyvin aktiivisesti nostanut Hingonniemeä esiin eri tilanteissa. Täällä on käynyt paljon vieraita valtakunnan huipulta tutustumassa ministereitä, kansanedustajia, yritysedustajia ja kaikkea muuta. Kyllä mun täytyy sanoa olla erittäin tyytyväisiä yhteistyöhön. Kiuruve auttaa meitä ja me yritetään auttaa Kiuruvetta. Meillähän on tarjolla hevostalouden perustutkinto ja sitten on hevostalouden ammattitutkinto ja hevostalouden erikoisammattitutkinto.
tutkintouudistukset oli tässä vuodenvaihteessa, eli uusittiin tämä ammatti- ja erikoisammattitutkinto. Perustutkintopuolella on laaja-alaisesti meillä hevostenhoitajaa, eli hevostenhoitaja voi valmistua tai suuntautua ravipuolelle, sitten voi suuntautua kasvatuspuolelle, voi suuntautua kengittämiseen, varusteiden valmistamiseen ja korjaamiseen, ja sitten ratsastuksen ohjaaja. Eli hevostalouden perustutkinnosta valmistuu myös ratsastuksen ohjaajaksi. No nyt mä varustan hevosen, että me mennään kohta treenaamaan kouluratsastusta, eli ei hypätä esteitä, vaan mennään vaan sileillä ja tehdään kiemuroita, mitä hevonen tarvii. Tehdään eli jumppaillaan ja venytellään, ja huomenna kun varmaan hypätään, niin vähän siihen silleen, että ne on herkkiä avulla ja muuta. Leikkaan sen jalkakarva vähän siistimmäksi, kun se on huomenna startissa juoksemassa Kuopiossa. Mitä sä opiskelet? Ravihevosten hoitajaksi. Mistä päin tulet? Iisalmista. Mites täällä on nämä opiskelut sujunut? Hyvin. Hyvin on sujunut, että edelleen ihan silleen, miten ne silloin suunniteltiinkin. Ja silleen, että tosi mukava koulu on ollut ja hyvin etenee. Ja ammattitutkinto uudistui sillä tavalla, että siellä tuli näitä osaamisaloja, mitä meillä tarjotaan ihan kaikkia. Eli siellä on ravivalmentaminen, kengityspuoleen voi erikoistua hevosten hierontaan, voi erikoistua ratsastuksen opettamiseen, voi erikoistua sitten erityisryhmien palveluiden tuottamiseen. Tämä on ihan uusi ja semmoinen nouseva juttu siihen. Voi erikoistua. Tässä täällä opiskelet ja mitä nyt teet? Me opiskellaan kengitysstukan OT:tä ja nyt taataan kapioruusta muutama kengitys. Hevoshierontaa ja toivon mukaan joulukuussa 2018, eli tänä vuonna valmistuu. Toivottavasti. No, mites aikuisopiskelu sujuu? Hyvin. Se on just tälleen, kun hevosia on itsellä kotona, niin just sopiva elinkeino. Käydä tälleen koulua, ettei tarvitse koko aikaa olla. Tänne tulee lomalla. No mites sinulla? Onko sulla sama tarina? No aika lailla joo. Kyllä. Mistä päin olet? Torniosta. Eli asut todennäköisesti täällä sitten? Joo, niin. Mä joutun täällä aina sitten koulun. Asutko tällä alueella vai onko sulla? Tässä koulun näissä asunnoissa mitä on. Kuinka paljon teillä on opiskelua täällä? Kerran kuussa, 3 päivää yleensä. Eli hevostalouden erikoisammattitutkinnossa on osaamisalana hevosurheilun johtaminen, ja se on ammattinimikkeenä hevosurheilumanageri. Ja se on tosiaan erikoisammattitutkinto, niin silloin siellä taustalla täytyy olla aika vankka hevososaaminen jo olemassaan, mutta sitten siinä on paljon liiketaloutta, tapahtumien järjestämistä, johtamista, semmoista managerointihommaa. Eli tämä on ihan uusi juttu hevosalalla, ja siihen on tullut paljon kysyntää, että milloin meillä tämä nyt pyörähtää käyntiin. Ja se on tarkoitus aloittaa nyt sitten ihan jo ennen syksyä, että kesällä pyöräytetään se käyntiin. Ja sitten erikoisammattitutkinnon puolella tietysti kengityssepäksi voi valmistua ja sitten tallimestariksi. Eli meillä on niin kuin taustalla koko ajan ollut se, että me tarjotaan mahdollisimman laaja-alaisesti kaikkia tutkintoja, mitä nyt mitä kysyntää tulee, että pyritään siihen kysyntään vastaamaan. Suurin osa melkein alkaa olla opiskelijoista aikuisopiskelijan, tai sille, että ovat niin kuin, on aiempia tutkintoja taustalla ja sieltä kautta, että he hakeutuvat ihan perustutkintoihin myös suorittamaan. Ja sitten näissä ammatti- ja erikoisammattitutkinnoissa, niin sitten ikähaarukka on tosi laaja sieltä ihan 20 sitten hyvinkin kokeneisiin hevosalan tekijöihin, että lähtökohtana on aina se tutkinnon suorittaminen, että osaamista voi olla tosi paljon, ja silloin henkilökohtaistamisen kautta katsotaan sitten, että opiskeluaikakin voi olla niin kuin tosi lyhyt.